aseet. Tässä kapteeni Slag, galaksin vitsaus. Luovuttakaa kippone tai vitskaan teidät universumin syvyyksiin. No niin, terve taas kaikille. Nimi on Nitro ja mä toivotan kaikki oikein paljon tervetulleeksi, kai noin voi sanoa, seuraamaan jälleen uutta jaksoa Ratchet Marathonista. Mä en ehtinyt noita kontrolleja vilkasta, koska tuli vähän kiire puhua tai selittää introa. Mutta me olimme nyt matkalla tonne planeetta Mukoville, kun se oli. Ja niinkään sinne taistelufestivaaleille, mutta meidät pysäytti tämmönen mikä ikää avaruuspiraattiarmaada, jotenka meidän pitää ensin pitää niinkö niitä pataa. Mitä mä en tiedä mitä noi on, mutta niissä varmaan saa niistä, että saaks niistä pisteitä, en tiedä. Pidä kiinni, Clank, paetaan asteroidivyöhykkeelle. Kyllä, paetaan asteroidivyöhykkeelle. Mutta nyt tätä nauhoittaessani on, päivä on 26.6. Mikä rutto toi on? Okei. Ja mä en tiedä, onko se niinkö teknisesti vielä juhannusta tämä niinkö. Okei. En tiedä, onko tämä niinkö vielä virallisesti niinkö juhannusta vai onko juhannus mennyt jo, mutta ainakin niinkö uus. Fine. Mutta minä en sitten tiedä, että tai tämä, mitäs mä nyt olin sanomassa, että toivottavasti kaikilla oli erittäin kiva juhannusaatto ja juhannuspäivä, mitä nyt itse kukin teki silloin, teki nyt, oli sitten kotona tai pyörikylillä tai mökillä tai missä ikään tai siitä, tai niinkö minun tapauksessa pelas lolia koko juhannuksen. Okei, okay, kiva. Mutta vietti nyt juhannuksen, miten vietti, niin toivottavasti kaikilla oli kivaa. Mä oon niinkö tämmöstä, missä minä itse selitän asioita, niin mä oon viimeksi tämmösen videon tehnyt ennen kesälomaa, varmaan, joo. Ja kesälomaa on mennyt niinkö monta päivää. Että mulla on ollut erittäin, en sano erittäin paljon, mutta mulla on ollut kesätöitä ja niin. Mulla on ollut kesätöitä. Ei pitäis mulla niinku muuta tähdellistä tekemistä oikein oo ollutkaan. Mitä ne noin bonusmaalit vai jos ne oli, niiden nimi oli kerta bonusmaali? Mä tiedän niitä niinkä. What the fuck? Mä en oikein, siis kun mä en hiffaa, mitä näistä niinku sinänsä pitää ampua ja mitä näistä ei oo pakko ampua. Ai. Tää on vähän hämmentävää. On backstyr kurin puolella. Oh shit man. Taistellaan. Tästä on tää ruumee pyöri ruutua ees tai ympyrää niin, tai neljätä tässä tapauksessa niin väistät kaiken. Rekt. Ei, sinne meni tommonen joku turha bonusmaali, mistä ei varmaan, mä en tiedä saaks sitä yhtään mitään. En tiedä. Oh my god, kolme rinkuloa. Nyt tullu, pääsinkö tästä? Ai saamari, okei. Okay. Okei, nyt mä niinku vaan meen ja mä pidän tulitusnäppäimen pohjassa. Oh shit. Okei, joo, ilmeisesti tässä toimii tää, että pyöri ympyrää ja ammu vain. Ei tarvitse mitään niinkö. Ei oo mitään rakettivierrettä, nyt mä kyllä otin osumaan aika kummiasti. Okei, tossa tilanteessa ei voi pyöriä ympyrää, koska sitä pitää miettiä, että mihin toi menee toi ihme sirkkelirinkulla, kun toi nyt on, mä en tiedä. Oh, fuck. Ai toi seuraamo. Okei. No big deal. Mutta mä voisin tässä, mikä toi on? Mitä sinä ampuu? Kuole. Kyllä. Niin mä voisin tietysti vähän niinkö siitä kertoa, että
tässä räiskinnän ohessa, että mitä, mitä kesätöitä mulla on ollut ja mitä niinkö tässä on suunnitteilla ja niin poispäin ja kaikkea tommoista tylsää nyt yletään hajoaa, tuleeko jonkunlainen katsiini varmaan. 3-5. Selitellään sitten, kun päästään semmoiseen paikkaan, missä voi selitellä.